Se on moro, ja tervetuloa 9. Block and Load-matsiin. Frontlines, sitä mä en olekaan pelannut ennen. Stone Templeon taas toi äänestämme Frontlinesia, koska... Koska jolo. Mitähän mä pelaisin? No mä voisin pelata Ninjaa, jos kerta... Tää on setti. Täällä on taas toi Dreameri. Marwan. Se on vissiin mulla ilmeisesti kaverinakin. Olisiko se ollut joku venäläinen? Joskus sieltä kuuluu mikistä hirveästi jotain venäläistä huutelua. Let me deaf dreamer. Ja joku LP:stä. LP oli vissiin Lemon Party -klaani. Onks mulla on tää ihmeellistä tällä ekaan? Log in. Stone Templeen näköjään pelataan, eli saattaa tulla pitkä matsi. Riippuu taas vähän, että mitä me saadaan vastaan. Jos tulee... Tai... Niin. Se riippuu aina siitä. Voi tulla tosi epätasaiset tiimit ja sit se menee yksipuolisesti. Katotaan. Blokappas nyt kaikki sitten. Piakkoin. Good luck, have fun. Indeed. Voisin sanoa itsekin, mutta en jaksa nyt kirjoittaa. Neljä, kolme, kaksi, yksi. Ja sitten uusiksi. Nostakaan mä en tunne taas ketään. Mutta ehkä ne sitten on hyviä pelaamaan, jos matchmaking on yhtään järkevää. Aina väärää suuntaan, mä sinun mun kaataan täältä. Mitä mä täältä yleensäkään kaatanut, eli tämän. Taitaa joku muukin olla kaatamassa tää. Ja sehän ei haittaa, se on hyvä juttu. Oho, kaadaan liikaa. Tosta puuttuu yks. Hui! Mitäs mä sitten kaatasin? Voisin kaataa nää... Oliko niillä ninjaa? Oh. Ninjat voi ainakin käyttää näitä. Näitä usein hyödyks. Jotenka mä voin kaataa nämä. Koska ninjana voi nimittäin hyppiä näitä puita pitkin tonne. Hyvin tonne. All is one. Ja sitten oli se rakennella täällä, mitä me kaadettiin. Sitten nyt pääsen sen. Kolme opetta. Mulla ei shrine, joka... Sekään ei ole hyvä juttu. Onko meillä täällä missään helaa? Ei tietenkään. Kuten aina. No sitten toivotaan vaan, että mä en ota tänne enempää Faldernsia. Shuko, my friend. I feel weakness. Muistuttakaa, että mä laitan sen shrinein nyt ennen kuin matsi alkaa. Tai ennen kuin build face on ohittu. Tarvii kanssa leikata tota, ei varmaan. Ei se oo kiinni, ei tarvitse olla kiinni missä. Vai onko siinä joku lehti jälleen? I need health! Jep jep. Leikkasis mä tätä muuten väärästä kohdasta. Leikkasin. Tää nyt. Mä leikkasin. Saadaan leikata. No ihan sama mä leikkasin jo. Meni jo. Ainakin mä saan tästä blokseen. Tai olisi pitänyt leikata yhtä alempaa. Mä katsoin sanoa viimeksi, että se aloitti tästä, mutta se taas kyllä aloittaa alempaa. Ensimmäinen kerta, kun mä oon tänkin failin. Mitähän se tästä nyt tekis, vois ainakin ensimmäisenä laittaa sen shrinein. Ja sitten vois käydä tsiikailleen, että mitä tuo vihjan puolustuksessa on. Millaisen puolustuksen ne on vasen?
ja voi tietysti koittaa sabotoida kaikkea, jos ei... jos yrittäis olla rynnimättä heti sinne kuolemaan. Tää oli kyllä niin huono idea. Tää olis kaatunut aika paljon avoja myös mennä vielä, mutta... No, meni. No, aika paljon nää tietää täällä noita... kaadettavia, koska... koko ajan kilahtelee. Hynää. Olisiko meillä nyt heloa? Yes, please. No. Yes. No. Heisi. Heisi. Laitetaan... tänne shrine. Tänne edes vaan vihuilla mitään asiaa. Aika jännä toi defensive spaani, mutta hyvä, että laittoi sen. Tää on vähän samantyylinen kenttä kuin toi. Tässä muuten itse asiassa tässä kentässä taitaa olla, kun katsoo tuota karttaakin. Ja mun mielestä ne kehittäjät on sanonut, että tässä kentässä on täsmälleen samoissa kohdissa noi kuutiot, kuin mitä ne on siinä Mountain Expressissa, jota mä oon kanssa palattu pari peliä. Mutta tää on muutenkin vähän samantyylinen tyylinen kenttä kuin se Mountain Express. Ja pelit on usein yhtä pitkin. Tää on kyllä ihan turha tässä. Mut jos meillä ei ole sitä helaa, niin tota... mä en kyllä pääse hyökkään. The sun is rising. HP top of house anywhere, Tony. Niin joo, toi haluaisi toi meidän tarkka ampuja helaa johonkin ylemmäksi, jos se menee kykkimään sinne ylös. Oliks täällä laavaa? No. Ouch. Mä otin vähän turhaa fall damage itseasiassa. Toni ampuu mua. Ah, mä oon radarissa. Mut nähdään, No, jahdatkaa maa vaan, jos haluat. Ne. Oh, lajaa maa. No, en mä saanut paljon aikaiseksi, enkä mä nähnyt mitään puolustustakaan kunnolla. Samapa tuo. Jaha, täältä ei näköjään pääse. Mitenköhän nää aikaa puolustat? Onko? Voinko mä suojata? Kummallisesti laitettu nääkin taas. Mitäs toi Ninja tota? Aiotteko te tappaa sen tai jotain? Mitenköhän toi Sweet Sire, jonka on se laittanut tänne johonkin respawnerin? No, se yritti kiskastaa mut tänne alas, mutta se ei onnistunut. Se on ottanut päähän, jos se onnistunut. Ouch. Toi ampuu mua toi. Mutta hamster. No nyt se löysi heti noin. Huonosti piilotettu. Tehdään sitten näin. Tääkin on kyllä taas vähän tämmönen matsi, ettei mulla olisi mitään asiaa tänne. Musta vähän tuntuu, että vähän eri tasoisia pelaajia. Ja siis tarkoitan, että ne on mua parempi. Rankalla kädellä. Mitäs tää nyt on? Mä just laitoin siihen. Soulaki. Mitähän se on osunut johonkin. Tai joku osunut siihen. Hei kato, niin. Aho, siinä oli toi Sweet Science on takana. Tyydytytytyy.
Joo, tästä tulee kyllä pitkä matsi. Koska me ollaan se, todennäköisesti se tiimi, joka häviää tän, ja sitten jos me kitutetaan pitkän aikaa, niin tää kestää ihan... ihan hiton kauan. Ja mä en luovuta koskaan peliä. Tekis vähän mieli tappaa toi tuolta, mutta onko sitä mitään hyötyä? No niin, tää rupes taas huita. Aha, no joo, kiva. Selvä. Tämmöstä high level, no en tiedä voiko tästä sanoa high level peli, tää on mulle high level peli. Ei tää varmaan oikeesti high level peli on, mutta... tämmöisessä high level peleissä ärsyttävää se, että vihuilla on Nigeli, joka vain istuu tuolla, niin heti jos sä vähänkin näyt jossain tuolla niinku missä tahansa missä on avointa, niin naps, sulta lähtee kuolet HP:sta. Naps, sä kuolet, jos sä liikut siellä levitempään. Nää pelaa aika hyvin, nää tuhoaa nää tota meidän puolustukset täältä ekajasta. Sitten vasta tota. Toi on ihan hyvä taktiikka, koska ei, kukaan ei edes yritä tappaa näitä, niin käy vaan eka tuhoamassa tuolta kaikki. Ylimääräiset ja sitten hyökkää. Noin munkin kannattais tehdä, jos mä pääsisin lähellekään näitten beissiin. Sieltä tulee taas toi ninja. En mä kyllä osu näillä FPS:llä vaan. The sun is a... I am one in the elements. Mitähän tuolla tapahtuu tuolla? Tuolla. Ilmeisesti toi katkaisee ton sillan tosta. Mitä se meidän... se rakenteli. Supplies! Lalalala. Mä pääsin vielä tännekin. Jee. Jee, bileet, jee. Mitäs mä sitten tekis? Täälläkin joku radar jossa. Tarkoittaako se sitä, että täällä on myös respawni? No ei, mene pois. Jää kaikki pois. Mitäs muuta? Niin olisiko siellä... olisiko ne laittanut sinne respawn pelin kanssa, kun siellä raidaat? No en mä osu siihen taas yhtä. Mutta se Nigeli onneksi osu. Kiitos Nigel. Help me! No me ei tänne piirin. Hei, pois! No pois! Tulee joku kauhean intohimo käydä tuhoamassa kaikki mahdollinen tuolla. Noitten tuolla Sweet Science. Se oli pakko saada tuhottua noin pelat ja ammat, kun tuolla. Siis mitä hittoa mä en niinku... toi oli suoraan mun nenän edessä ja mä en saanut siihen yhtäkään hittiä. Jees, bugs. Mitähän toi meidän Cogwheeli puuhaa? Se on ainut meidän tiimistä, joka on päässyt lähellekään noitten puolta. Ei hitto, kuinkahan pitkä matsi tästä oikein tulee. No sitten kun noita alkaa noita blockbustereita putoilleen, niin sitten tänne päättyy. Mä niin, joo, täällä on helakamissa. Onko
Voinko mä mennä tästä sisään? Onks niitten Nigeli hengissä? On. En mä sitä hyökkä. Lolololol. Summon go attack. No, voisin sitä pistä. Kokeilla. Ja mulla tulee yksikin Nigeli, yksikin sniperin kuti päähän, niin sit mä näin mennä. Yllättäen siellä oli koko jenginkin taas puolustamassa. No ei vähän siellä koko porukka ollut, koska näin tää. Nee, pakoon! Nee, pakoon! Nee, pakoon! Tämä meidän Nigeli ei yhtään kiinnosta. Lol. Hieno matsi. Tää on vaan vähän perseestä, kun ei mun kuuluis olla tämmöisessä matseissa ollenkaan. Mä oikein tiedä mitä mä täällä tekisin. Jos mä en nauhoittais, niin mä vaan kaivelisin koko tän matsin, koska ei tässä niinku... mä en pysy hengissä edes meidän omalla puolella. Saati sitten vihujen puolella. No vois niinku vaan lopettaa tän peli, jos ne haluaisin vaan jossain jumissakin vielä. Ei mun ois kyllä pitänyt puhuttaa. Pois. Saisinko mä nyt tarot tuota kerrankin? Tuo vois tuhota tosta, jos mä osuisin siihen. Tai kun oli tommen taunikin tuo. Sublidro. Pitäisikö mun hakea se läpä? Aha! Joo! Joo! Ei vaan kyllä mäkin joskus sain ton dropin tolleen. Mut joo! Et sellaista tänään. No! Tota. Voisin sitten tietysti yrittää jotain. Vaikka samaa mitä toi yrittää toi näitten Sweet Science. Eli. Haistappas! No en mä päässyt taas lähellekään. Mut hei, se oli hyvä yritys. Hei, mitä saatana, ei. En mä tota tästä voi tohon pistää, kun niillä on radarit. Kohta se laittaa toisen radarin sillä, että se näkee tonkin. Mitäs mä olin tekemässä? Hei, miksi mulla on näin alhaista HP tai niin mä en sain. Mitäs helaa vähän tosta. Tässä on meidän sopiva tämmönen hylly. Hyllyllä tavaraa. Sitten, uusi hyökkäys. Onks toi vihuja? On. Antaa palaa. I feel the heat of attack. It's all ready. All in one, all is mine. Tosta yksi turretti pois. Hei, mä sain yhden turretin tuohon. Onks musta nyt hyötyä? I call upon my warrior spirit. Oh yeah. Uudestaan, tosin nyt mulla ei enää tätä mun active abilityä käytössä. Ah, tossa on muuten pommi, mä voin kuolla siihen. Nyt siellä ei enää pommi. Meni siihen 200 resurssia noilta. Mitähän toi meidän, siis toi cogwheeli, niinku... Tää tinähemma, mitä se on niinku...
Mitä sä oon tehnyt tässä matsissa? Hei! Täällä ei oo enää radari. Mut onko täällä mun shrine joka on? Ei pelkää, että toi näkyy taas. Ei kun ei näy. Nyt jossain on radari taas. Oisko siellä? Oisko siellä tota respawni, kun siinä on toi radar? Reloading! BB in 2. Niin 2 minuutissa. 2 minuutin päästä tulee BB. Mut missä toi niinku on toi radar? Se on kävelly, se on menny jossain täällä. Tuolla on 2 pommia. Yleensä pommit tarkoittaa sitä, että siellä on jossain jotain. Tänä ei halua, että mä näen. Toki vois toi meidän Nigeli etsiä näitä ennemmin kuin mä. Hei! Täällähän saa pakko olla se radar. Vai on? On se siellä. Oh, I accidentally spotted the spark. Niin, tekin sen sitten vahingossa, et se ei niinku vähäkään niinku, ettei se missään tapauksessa yritä etsiä sitä niitten spaania, mutta koska kyllähän ei voi missään nimessä olla spaania meidän mutta on vähän syvältä siinä mielessä, koska tää peli menee siihen, että tässä odotellaan näitä blockbustereita. Ja sitten vasta, noin voittaa tää vasta sitten kun tulee joku 4. blockbusteri tai 5. jolloin tää on kestänyt jotain tunnin tää matsi. Hei, mä kuulin mitä radar jossa, mutta olihan se meidän radar. Perhän. No. No! Hei. Tää mennään hiilaamaan. Mä en oo kovin hyvin piilossa näin. I heal myself. Mennään paremmin piilossa. Tuolla on muuten pommi. No en mä eri ottaa sitä pois. Olkoon siellä. Olkoon siellä. Täällä on kans radar. Ähä! Radar get. Ois mennyt vaan kaivaa tosta, niin jos saanut se heti. Täällä on kans radar. Mutta missä se on? Mä oonpa nää kaivannut syvälle tänne meidän puolelle radar. Ingine, who the fuck are you? En tiedä. Niin joo, joku noitten puolella saattaa olla niitä, kun noi pro-pelaajat pelaa. Pro-pelaajat pelaa, tai ne luo niinku uusia akkontteja, niinku esimerkiksi toi Makkaramen, joka sitten on tietysti suomalainen. Se on tällä hetkellä rankingeissa paras, siis on pro ykkönen. Niin sitten kaikki tämmöitteet pro-pelaajat pelaa kakkosaccounteilla sen takia, ettei ne menetä ränkkiä. Tai sitten, en tiedä onko niillä jotain muuta syytä pelata, mutta se on yksi syy. Yksi syy, miksi jotkut pelaa. En nyt tietysti tiedä, mikä on Makkaran syy pelata toisella accountilla ja pelaako ylipäätään toisella accountilla. Tällaista täällä. Hei, täällä ei enää helo. Mutta tietysti ne nousee aika nopeasti. Vaikka ne pelaisi kakkosakkoonteillakin, niin jos ne pelaa yhtä tryhardisti kuin ne pelaa normaalisti, niin ne nousee aika nopeasti. Olisiko täällä jotain tapettavaa? Tossa on joku.
Se vissi ylsi tohon tekeen damagea tohon kuntiin. Olisiko täällä jossain ylös paan? Tänne ainakin reidaari. Vielä en ole löytänyt niitten spaania täältä. Niillä vois olla täällä spaan. Ehkä niillä ei ole. Mutta voisin kuvitella, että niillä on jossain meidän puolella spaaneja kuitenkin. Jos mä olisin ne, niin mä olisin ainakin tunkenut meidän puolen täyteen spaaneja. Jos mä olisin ne, niin mä olisin jo voittanut. No ei vaan. Voihan ne olla muut mun puolelaiset olla hyviä pelaamaan, jos mua ei lasketa. Eihän sitä tii. Mitäs mä sitten tekisin? Mä oon nyt tuhannut kaikki niitä radarit meidän puolelta. Ainakin mitä mä löysin. Meiltä on lähtenyt joku menee. Sillä oli aika vähän hopeeta. Mä oon kuollu yllättävän monta kertaa. Jotain ammutaan jossain. Dry cattle piilottaa radar, ei se kyllä väliä auta. Meillä ei vissiin... Niin, hetkonen. Meillä ei oo hela aika ammoa missä. Katsotaan, että onks meiltä lähtenyt Tony kokonaan, mut ei oo. Mutta pahoittelut, tästä tulee nytten tylsä matsi, saa skipata tän jos haluaa, tai kattoo loppuhuipennyksen. En mä oikein keksi mitenkä tästä nyt saisi mitään jännää irti. Ouch. Hei mä oon reidaarissa tässäkin. Missä nyt reidaari täällä on? No, niillä on aika hyvä, kieltämättä aika hyvä radar coverage, koska heti kun siis vaikka kiertäis täältä ympäri, niin täällä joka paikassa näkyy tota, tai joka paikassa mä oon reidaarissa. No hitto, en ehtinyt. Tossa olisi yksi radar. Pitäisikö seuraavaksi tavoitteeksi ottaa tuhota toi radari, mikä mä näin ensin? Din din din, paitsi respawn timeit alkaa olemaan aika isot. Ai niin, kun mä siinä alussa juoksin aika paljon tänne vihoin. Finally, mitä finally? Ei me ainakaan mitään tota helaa olla saatu. Vai saaks se tapettua? Ei kun niin, se sai varmaan tapettua tän vihujen Nigelin. Se on yrittänyt sen kanssa vähän kilvoitella. Hei kato, mä tekee siltaa. Siisti. Voinko mä käyttää sitä? Saanko mä käyttää teidän siltaa? Thanks. Siellä oli vähän miinoja, yllättäen. Siitä näette, kannattaa laittaa miinoja, jos tekee tommosen sillä, koska muuten vihut voi juosta sitä pitkin tollain. Ihan siellä on vähän valmistellut tuolla seuraavaa blockbusteria, joka tippuu varmaan 25 minuutin kohdalla. Vois käydä vitsillään tuhoamassa näinkin. Tai siis mä kuolen taas, se on tylsä. Sniffs. Sniffs. Mut hei, nyt lähtee meidän ensimmäinen kuute. Ooo, siinä oli kola. Never give up. Ei vaan, tämättä samat, siis sais kyllä varmaan ihan kohteliasta luulta. Mutta mä en luulta koskaan. Reloading. I feel the heat. Bonus.
Olinpa silkeä. Every ninja needs a nest. Tää nyt mulla ei ottaa saa hirveesti hela-aikaa. Onks mä täällä missään hela-aikaa? No, ei. Noo. Mä kai sitten kuolee vaan tos. Vai haluanko mennä? Niin mä halusin tuota sen radarin sieltä. Saisin vaan mennä tuota. Se on tää. Siinä! Yes! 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 Mä tuhosin sen. Sit siellä taas ne uuden. Taikka sit se vaan luuli, että mä kaivelen siellä muuta. They just rock your block! Tuolla meidän Cogwheelillä on varmasti ollut hauska matsi. Monta kertaa se on kuollut. Ja se on vielä toi Dreamer. Eikö toi Dreamer saanut pelata? Siis niinku... Hei, kato boostilla. Tosi meidän kuutio lähtee... Vesi lähtee about nyt. Voisin mennä puolustamaan sitä, mitä mä niin jakson. En pitkitä tuskaan. Rölölölö. Ois myös joku kuollut siihen, se on hauska. Mitä ei sitten hypätä tosta alas? Ei perkele. Jos mä en ois feilannut tota, niin mä oisin yrittää varastaa ton blockbusterin. Heh, se ois hauska yrittää varastaa se. Onks meillä nyt edes helaa ja ammaa, missä ei? Niin, tuli siellä. Voinko mä vähän tuunnella tätä siltä? Hei, mortaari, onks se noitta vai mei? Meina on ollut koko wheeli. Tosin ne vaan menee tänne kuution päälle, jota mä en pysty suojaamaan. Tää on niin tyhmää ruveta turtlaamaan tässä vähän sillä, että koko tiimi vain tulee tänne. Meidän on pakko puolustaa. Koska ei siltä mitään hyötyä. Kiitos. Yllättäen niillä oli spaani tuolla. Ylläriii. Voittasinko mä kerrankin tänne tätä vastaan? Mä en tiedä. Pakko huijata ja lähteä pako. Mut se laittaa uuden spaaniin jo. Se pommi, jos pitää. Hei, Nalto lähtenyt joku menee. Kuka se oli? No ei ainakaan nytten Tony. Lucky pick. Vieläks se on se... Nyt Hermanni alussa. Aina opistin. Reloading. Special ready. Okei. Tämä on spaani. Jos mä pääsen seisoisin. Jos mä pääsen seisoisin päälle. Silloin kannattaa seistä spaanin päällä, jos aikoo tuhota sen. Mut se tiesi jo, että...
tai se näki, että mä tiedän, missä niiden spaani on, jotenka se tuhosi sen pois, että se saa sitä resurssit takaisin. Sitten saa puolet sitä hinnasta takaisin, kun se maksaa tonnin. No okei, voi maksaa enemmänkin, kun se eskaloituu se hinta, mutta... Se maksaa tonnin, niin se saa sitä 500 resurssia takaisin. Plus sitten siinä on se etu, että vihut ei saa niitä resursseja. Onko on niillä vielä kuinka monta spaania täällä? Tuolla menee ainakin joku. Mistä tää on tullut tää silta tosi? Ei täällä näy mitään, mistä se on tullut. Aa, se on pudonnut tosta tähän. Okei, mä laitoin siis huonoon kohtaan, mun olis kääntynyt kattoa alaspäin. Mutta missä kohtaa noin on noin? Olinpa tyhmä. Supply drop! Sehän mä nyt pelastais. Ah, katos mä. Toi on just mitä mäkin aina välillä teen, mutta viimeksi mä kyllä vaan tuhosin sun. Mutta jos se tietää, että se on blokattu tolleen, niin sit se voi rakentaa vaan uuden. Niitä ei voi rakentaa kuin yhden kerrallaan. Jos rakentaa uuden, niin sit se vanha tuhoutuu. Eli se ei menetä muuta kuin 200 resursseja, jos se rakentaa. Mä voisin mennä tänne mestoon. Voittasinko kerrankin? Voitin jopa. Meillä ei tarvitse olla helaa. Ei, meillä on kerrankin helaa tullut. Hiila. Jee. Mutta oikeesti tää kyllä, tää pitäisi joko luovuttaa tai sitten antaa annettavaa voittaa. Mä en tiedä kyllä mitä hyötyä tästä on, mutta ihan se. Bring forth katana. Hey, building is odd, pal. Now that. Play tota all is one and one is all. Tää oli huono idea. Voinko mä nyt käyttää niitä spaaneja, mitkä on täällä? Go attack who can. Otetaan vaikka toi spaani. Tosin mä kyllä vaan paljastan tän spaani ja sit ne voi käydä tuhoamassa tän jävlän tän jävlän. Esim väli. No ton Tonykin lähtee hyväkään, kun sulla on niin tylsä. Ei mikään hirveen jännä matsi, ainakaan mun osalta. Toi on ihan hyvä taktiikka, tosin mä laittaisin ehkä noin miinat vähän. Johki, parempaan paikkaan. Tai ainakin sillä ettei ne vahingoita sitä vaan. No en mä tiedä, onko sillä oikeastaan väliä. Moi! Mitä sä teet täällä, mistä hyökkä? Sniperi tappoi mut. Mä ajattelin, että mä kuolin siihen ninja heittötähteen, mutta ei. Tää on taas vehetetä, kun noilla on... Ensinnäkin noilla on se Toadi puolustamassa, joka varmaan yksinkin pärjäisi hyvin mua vastaan puolustuksessa. Sitten niillä on toi tarkkaampuja puolustamassa. Jos mä tuun lähellekään niiden beissiä, niin naps, headshotti. Ja usein niillä on myös se hamsteri puolustamassa. Tiimipelillä. Jos mä hyökkäisin tiimin kanssa, niin sitten... Tiimipeli olisi avainsana. Step by step. Reloading! No niin, mä näyn täällä heti, jos mä tuun tänne. Tavallaan huomioida.
Otetaan toi pois tästä. Vähän vaan radarissa heti. Koitan spartin yhden tommosen 1000. Ois vaan pitänyt ehkä keksiä jotain parempaa. Hei, meillä oli spaani tuolla. No, mut respawn tai mitä niin pitkät, että... Ei se paljon auta. Meidän Tonya ei kiinnosta, että noitten ilmeisesti... Niin ja tuhoa meidän base. Mutta ei se haittaa, antaa palaa. Koska emme tätä... Mitenkään ihmeellisesti voiteta yhtäkkiä. Your base is under attack. Oh. Tori huoneen. Mitä sanoo, että Nigeli puhaa tän? Haluaisko se kuolla? En mä kyllä sille pärjää. Mut hei, mä löysin näitten yhden radarin vihdoinkin. Jee, nyt mä saan spawnata tän. Mutta nää respawn timeit on vaan niin pitkät, että mä oon tylsä. Odotan. Jos mä edes näkisin, missä ne respawnit on, mä nyt. Mikähän tossakin on, että toi ei näytä näitä. No, this is taking a smelly beating. Onks noin niinku koko tiimi puolustamassa vai missä? Niinku, toi Ninja hyökkää yksi ja me hävitään tää silti. Nyt tulee vielä... Ai niin, se oli muuten Extreme oli toi kolmas. Hei, mun spawn vaan lähti. Mikä mä sitä I show you the path, but your legs are your own. What the f- I reload! What's going on down there? Take this rock up your stream, and I will back up back! En päässyt hienosti varastamaan sitä. Joskus Ninjalla on aika helppo varastaa sen. Ai, aina se ei onna. Ok. Noinkin voi käydä. Toi on hyvä, kun high level peleissä... siis on kans yksi tosi ärsyttävä. Miksi mä en tykkää palata high level peleissä on se, koska noi... Jos on tarpeeksi hyvä Sweet Science pelaaja, niin se pystyy tekemään silleen... No ei se nyt oikeastaan olisi niin vaikeatakaan, mutta... Kun on vähänkin parempia pelaajia, niin noi Sweet Science tekee koko ajan sitä, että ne hyppää kielekkältä alas. Ne vetää sut sinne laavalle ja sitten ne käyttää sitä split-stanceä ja hyppää itse takaisin sinne. Kun niillä on se, millä ne voi syöksyä. Ne niinku hyppää aika alas, vetää sut mukana ja sit syöksyy itse turvaan. PP, mut ei tää kyllä kovin GG ollu. Mutta voi, näin. Olkoon. Se oli ehkä vähän yksipuolinen matsi, mutta... Sellainen oli tällä kertaa vähän turhan pitkä, vähän yksipuolinen. Tosin on ollut yksipuolisia toiseenkin suuntaan. Mutta nähdään seuraavassa matsissa. Se on moro.